hinta on siinä. Ota tai jätä. Miten niin ota tai jätä? Avaimet pysyy meille niin kauan, kun lasku on maksettu. Jos se siitä kiinni on, niin... Siinä on sitä, mitä köyhä kansa kutsuu rahaksi. Täällähän on jollakin rahaa, vaikka vasikoita kuivaisi. Nythän sulla on rahaa maksaa velkaa. Vanha virsi, Asseri. Käännä lehteä kuset päälle. Et meinaa maksaa vai? Sinun mä pitäisin turpani kiinni. Vai haluatko sä lähteä lusiin siitä haulikolla uhkailusta? Asteri niistä sun suuttimistasi. Kyllä ne oli saanut sokeria. Häh? No sitä ei sinne kaatamatta tankkiin jou. Tyrjän betonilla kuuluu käyneen Kuran kanssa sama vahinko. Samana yönä. Vahinkoja sattuu. Liikut vielä, saatana. Annetaan vahingon kiertää. Minä täällä, terve. Ei, kun varmisti vaan, että oot kotosa. Mihin sä oikein jäit illalla? Härmällä tartti apua, niin siinä meni sitten niin pitkään, että en viitsinyt enää. Mitä vittua se tekee? Miksi sä mulle tolleen huudat? Nyt ollaan sujut, Kekku! Miehen väännäs! Te näitte, mitä se teki? Ei me mitään näe.